Heresin jälkeen, miltä se ajaminen Valensiassa on maistunut? Vähän erilainen rata kuitenkin. No ihan hyvältä, että saatu oikeastaan vähän säätöjä paremmaksi ja auto tuntuu nyt siltä, kun sen pitääkin. Että mä uskon, että nyt on ihan hyvä. Että olette jo ihan valmiita? No tietenkin ainahan voi valmiimpi olla, mutta kun me saadaan vielä paljon uusia osia ennen kuin kausi alkaa, niin kyllä me saadaan parannettua aika paljon autoa. Että kuitenkin nyt jo näyttää ihan hyvältä, niin katsotaan. Nyt alkaa jo näyttää siltä, että ei paljon enää ole haittaa ainakaan ajoissa niin tuosta luistoneston puuttumisestakaan. Ei varmaan, että autot on kuitenkin joka vuosi kehittyy, että tietenkin viime vuodesta se haittaa ehkä kisapituudella, mutta ei se yhdellä kierroksella muuta mitään. Että sen näkee sitten kisoissa, miten se vaikuttaa, mitä ei. Kuinka paljon erilaisia asioita testataan silloin, kun ollaan Valensiassa verrattuna Heresiin? No ei oikeastaan mitenkään, että samoja asioita, että tietenkin uusia kaikki osia saadaan ideoita koko ajan, niin sen takia testataan täällä erilaisia kuin Heresissä, mutta toisaalta se ei ole mitään väliä millä radalla ollaan, että me kokeillaan taas ne samat asiat kuitenkin. Ja sitten on pitkä retki tonne Bahrainiin edessä. Siellä varmaan kans saa aika paljon töitä tehtyä. No joo, että ainakin kelit pitäisi olla hyvät, että tietenkin täällä Espanjassa voi silloin tällainen sataa, että mä uskon, että sen suhteen pitäisi olla ainakin paremmin. Nyt kun ollaan Valensiassa, niin täällä myöskin elokuussa ajetaan tuolla katuradalla kisa. Minkälaisena sä näet näiden 2 uuden katuradan mukaan tulon MM-kalenteriin? No ihan mukava tietenkin, että en mä oon nähnyt yhtään minkä näköinen rata edes tänne tulee, mutta tietenkin varmaan ihan hienoa, että se on kuitenkin pitäisi olla lähellä vettä ja hieno paikka, että luultavasti tulee aika paljon ihmisiä, että mitä täällä on ollut katsomossakin ja monta tuhatta ihmistä ja katsoo testejä, niin varmaan aika suosittu kisa tulee. Niin, sen verran vielä noista katsojista. Tässä on tällä viikolla, niin kuin viime viikolla Heresissäkin oli paljon yleisöä paikalla, niin mitä se vaikuttaa noin testipäivänä kuskille, kun on katsomot täynnä? Ei oikeastaan mitään muuta, että vähän vaikeampi mennä täältä tuonne takaisin Pilttuuseen, että tietenkin enemmän nimmarin pyytäjiä, mutta on se hienoa, että on katsoa, että tietenkin on sellainen tunnelma testeissäkin ja täällä on paljon autoja nyt, että niillä on ihan mukava varmaan nähdäkin, että ihan hienoa. Sua ei vielä olla tympäseen testaaminen ja samaradan kiertäminen? No tietenkin 2 päivää riittää, että 3 päivää on aina vähän pitkä aika, että varsinkin tällaisen radalla, mikä on näin lyhyt, niin sen tulee aina suht paljon kierroksia, että katsotaan nyt, että kohta ne kisat alkaa ja päästään vähän eri radoille testaamaan, niin se on mukava. Hyvä, kiitos.